Weber, we care. Weberin kahiviisteharkoista rakennat ohutsauma muuraamalla kantavia ja ei-kantavia, puhtaaksi muurattavia väliseiniä. Käytössäsi oleva kahiviisteharkkojärjestelmä sisältää kaiken tarvitsemasi. Se koostuu kahiviisteharkoista ja tiilistä, Weberin ohutsaumalaastista ja ohutsaumakelkasta sekä aukkojen ylitykseen käytettävistä viistetyistä runkopalkeista. Merkitse ensin seinän paikka ja asenna muurausjohteet. Muurausjohteiden, linjalankojen ja vesivaan avulla saat seinän oikealle paikalleen ja suoraksi. Muuraa ensimmäinen kerros bitumihuopakaistan päälle Weberin muurauslaastilla, jotta saat lähdön oikeaan korkeuteen ja suoraksi. Kahiviisteharkkojen moduulikorkeus on 200 mm, mutta voit tarvittaessa tehdä sovituksen oviaukkokorkeuteen viistetiilillä, joiden korkeus on 98 mm. Naputtele tiilet tai harkot muurarin vasaralla täysin suoriksi. Anna ensimmäisen kerroksen kuivahtaa ennen ohutsaumamuurauksen aloittamista. Poista ylimääräinen muurauslaasti laastikauhalla ennen sen kovettumista. Tee ohutsaumamuuraus Weberin ohutsaumalaastilla vähintään 2 mm paksuisena kerroksena. Laastia kuluu ohutsaumamuurauksessa alle kymmenesosa tavanomaiseen muuraukseen verrattuna. Sekoita laasti työpisteessä porakoneen vispilällä. Laastin levittämiseen isoilla pinnoilla kannattaa käyttää laastikelkkaa. Vaihtoehtoisesti voit käyttää laastikauhaa. Oikaise mahdolliset linjavirheet paksummalla laastisaumalla. Laastisaumojen tulee olla täysinäisiä siistin ulkonäön, maalauskelpoisuuden ja ääneneristysvaatimuksen vuoksi. Aloita muuraus ulkokulmasta 280 mm pitkällä toisesta päädystä ponttaamattomalla viistepäätyharkolla. Jatka muurausta 300 mm pontillisilla viisteharkoilla ja käytä viistepäätyharkkoja. Ulkokulmassa muuraus tehdään viistepäätyharkolla risteävän seinän suuntaisesti, jolloin jokainen kerros limittyy edellisen varvin kanssa. Sido limittämättömät seinät toisiinsa saumoihin asennettavilla reikänauhoilla tai muurausjohteeseen liitettävillä sidelangoilla. Muurauskerrokset etenevät puolen harkon limityksellä, jolloin voit käyttää valmiina saatavia kahiviisteharkkojen puolikaskappaleita. Halutessasi voit tehdä pääty- ja puolikaskappaleita katkaisemalla viisteharkkoja tiilisahalla kohdekohteen mittoihin sopiviksi. Viistä katkaistun päädyn kulmat sahauksen jälkeen kulmahiomakoneella tai tiilisahalla. Viimeistele saumat muuraustyön yhteydessä laastin hieman jäykistyttyä, esimerkiksi putsikauhalla ja jäykällä harjalla. Ikkuna- ja oviaukkojen ylityksiin kannattaa käyttää viistettyä runkopalkkia. Palkin avulla pääset jatkamaan muurausta keskeytyksittä ilman hankalia muotitus- ja valutöitä. Päistään reiällisen palkin avulla voit viedä sähkövedot helposti oven pieliin. Sähkö- ja LVI-putket voidaan sijoittaa harkoissa oleviin reikiin tai roiloharkkoihin. Tee sähkörasioiden reiät rasiaporalla. Lyö poratun reiän yläreunan sisäpinnasta pois harkon palanen, niin saat tilan rasian ja sähköputken liitokselle. Viisteharkkoseinä ei vaadi erillistä tasoituskerrosta. Maalaa lopuksi sisäseinät suunnittelijan työselityksen mukaan, esimerkiksi akrylaattilateksimaalilla. Löydä tarkemmat työohjeet osoitteesta www.e-weber.fi. Weber, we care.